Moi! Mä ajattelin tänään tehdä pitkästä aikaa semmoisen ensikokemuksia kautta arvosteluvideon yhdestä uudesta meikkivoiteesta. Ja mulla on vähän semmonen pieni viharakkaussuhde tämmöisten videoiden tekemistä kohtaan, koska vaikka mä tykkäänkin tehdä tämmöisiä videoita, tykkään testailla uusia meikkivoiteita ekaa kertaa ja kertoa mun ensikokemuksia niistä, mutta sitten toisaalta taas mun mielestä meikkivoiteesta on aivan älyttömän hankala kertoa niin ensimmäisiä mielipiteitä, ekoja kokemuksia, niinku semmosia kunnollisia, luotettavia fiiliksiä siitä, koska kuitenkin niinku meikkivoide on semmonen tuote, että sitä pitäisi käyttää useampia kertoja, että sitä pystyy kertoa niitä kunnollisia mielipiteitä. Ainakin niinku mun mielestä, ainakin niinku mä henkilökohtaisesti on semmonen tyyppi, että mun on hankala vaan kertoa semmosia kunnollisia mielipiteitä meikkivoiteesta ekan käyttökerran jälkeen. Mutta sen takia, kun mä en pysty kautta malta odottaa, että mä pääsen testaamaan tätä tuotetta ja kertoo näitä mun kokemuksia tästä tuotteesta, niin sen takia mä teen tämän videon jo nyt. Eli tänään mä tuun siis testailemaan, kokeilen kasvoille ekaa kertaa tätä uutta Essencen Insta Perfect Liquid Makeupia. Ja tää on siis Essencen uusin meikkivoide-lanseeraus. Tää lanseerattiin nyt kesän lopulla. Ja mä voisin kertoa tästä vähän informaatiota. Eli tästä on olemassa 9 eri sävyä, mikä tosiaan kuulostaa aika surkealta sävyvalikoimalta, mutta ottaen huomioon, että Essencella on monesti ollut vaan ehkä joku 4-5 sävyä meikkivoiteesta, niin siihen nähden 9 sävyä on aika hyvin. Mä oon itse nähnyt Suomessa myynnissä 6 eri sävyä. Mä en ole ihan varma, tuleeko kaikki ne 9 sävyä Suomeen myyntiin vai onko täällä vaan 6 sävyä, mutta nyt on 6 sävyäkin ihan ok ainakin Essencelle. Tää meikkivoide antaa matalan lopputuloksen, tää on kerrostettavissa, tää pitäisi olla pitkäkestoinen ja jopa veden kestävä, mikä kuulostaa vähän ouolta, mutta okei. Tämmöisessä pullossa, mikä näyttää aivan älyttömän pieneltä, niin on 30 ml tuotetta, eli ihan sellainen normaali määrä, mitä yleensäkin meikkivoidetta saa. Ja tää maksoi muistaakseni noin 5,5 €. Ja mä ostin siis 2 eri sävyä, eli mä ostin tän vaaleamman sävyn, mikä on sävy 20 Very Vanilla, ja sitten vähän tummempi sävy, mikä on 50 Perfect Honey. Mä ostin tän vaaleamman sävyn sen takia, kun mä ajattelin, että tää olisi hyvä sävy mulle talvelle. Ja tää toinen sitten olisi ehkä parempi sävy nyt, kun mä oon vähän ruskettunut. Jos ei muuta, niin mä voin aina sekoittaa näitä sävyjä keskenään. Ainakin tässä luki, että tää meikkivoide on semmonen, että tää on hyvä sekoittaa joko näitä sävyjä keskenään tai sekoittaa tähän jotain muuta meikkivoidetta tai jotain muuta kasvotuotetta. Mä ajattelin levittää tämän meikkivoiteen toiselle puolelle kasvoja meikkisiveltimellä ja toiselle puolelle kasvoja meikkisienellä. En ole tosiaan kauhean varma, että mitä mä tuun tykkään tästä meikkivoiteesta, koska tää lupaa, että tää antaa aika matalan lopputuloksen. Ja mä en kauheasti tykkää semmoista matalasta lopputuloksesta, varsinkaan mun ihon kuivissa kohdissa, mutta mä aion kuitenkin pitää mun mielen avoinna. Mutta siirrytään nyt tämän meikkivoiteen levitykseen ja siihen mä zoomaan täältä vähän lähemmäs. Aivan ensiksi, ennen kuin mä teen mitään muuta, niin mä laitan mun pannan päähän, että mä en sotke mun hiuksia. Okei, ja sitten mun pitää laittaa jotain primeria. Mä käytän pohjustamiseen tätä Cover FXin Blurring Primeria. Tää on vähän hankala saada täältä, mutta muuten mä kyllä tykkään tästä tosi paljon. Mun mielestä tää tosi kivasti vähän tasoittaa ihon pintaa ja pienentää ihon huokaisuja. Noin, nyt kun on iho pohjustettu, niin on meikkivoiteen aika. Ja mä ajattelin kokeilla eka tätä tummempaa sävyä. Mua vähän jännittää. Tää pitää kuulemma sekoittaa tosi hyvin. Tai ravistaa. Okei. Mä toivon, että tää ei ole liian tumma sävy. Ja tästä vaikka ton verran. Ja mä levitän tämän meikkivoiteen ekana tälle puolelle kasvoja tällä Sigman F80 meikkivoidesiveltimellä. Oho! Tää on ainakin aika pigmenttistä. Tää vaikutti aluksi tosi pigmenttiseltä, mutta nyt kun tätä tälleen häivyttää, niin tää oikeastaan aika paljonkin tälleen katos kasvoilta. En mä ehkä ole kauhean tyytyväinen tähän ensimmäisen kerroksen tää meikkivoidetta, koska ei tää ole kauhean hyvin peittänyt, mutta sen takia kun tää on kerrostettavissa, niin mä vähän tätä kerrostan ja katon, että kuinka peittävän tästä meikkivoiteesta oikein saa. Mä ajattelin kokeilla tän nyt tälleen taputtaa vaan tällä siveltimellä. Okei, tää toka kerros näyttää kivemmalta.
Ja niinku tää on mun mielestä tosi luonnollisen näköinen ja tämän pitäisi mukaan olla matta. Ja en mä tiedä johtuuko se niinku mun ihonhoidosta tai primerista, mutta tuon pitäisi olla vaan niinku blurring primer, ettei senkään pitäisi tuoda mitään kultaa. Niin miksi mun iho ei näytä kauhean matalta? Mut en mä sitä kyllä vihaa. Mä tykkään tästä aika paljon. Nyt 2 kerroksen jälkeen huomaa aika hyvin tän eron. Eli tässä on kasvot ilman meikkivoidetta ja tässä sitten on 2 kerrosta meikkivoidetta. Ehkä tässä kohtaa huomaa vielä vähän finniarpia ja punaisuutta, niin mä ihan vähän vielä yritän kerrostaa niitä tai peittää niitä ja kerrostaa siitä kohtaa tää meikkivoidetta. Vaikka mä en yleensä tykkääkään levittää meikkivoiteita meikkisiveltimellä, niin mun mielestä tää levittää tän meikkivoiteen tosi kivan näköisesti. Ja sain mä aika hyvin peittoon ne punaisuuden tästä, mitä mulla oli. Eli 3 kerrosta on mun mielestä. Ei nyt ehkä ihan semmonen niinku täyspeittävä, mutta antaa kuitenkin semmosen niinku tosi vahvan, melkein täyspeittävän. On ehkä mulle. Kyllä mä sanon, että taisi mulle niinku aika täyspeittävä tälleen 3 kerroksen jälkeen. Mutta tosiaan tää lopputulos ei oo kyllä mun mielestä ollenkaan matta. Niinku oikeasti tää kultaa näkyy tosi paljon. Ei oo paha juttu, mutta ei oo mun mielestä matta. Nyt mä levitän tän toiselle puolelle meikkisienellä. Eli mä käytän tätä Ecotoolsin meikkisientä ja laitan sen suoraan sitten sienestä tähän kasvoille. Heti huomaa, että tälleen sienellä levitettynä, niin tää levittyy paljon kevyemmin. Ihan heti huomaa. Mutta tosi luonnollisesti myös. Mutta ei kyllä kauheasti peitä. Kokeillaan, jos se muuttuisi. Voi olla vaan, että pitää kerrostaa useampia kerroksia, että saa samanlaisen peittävyyden. Nyt nämä mun kasvonpuoliskot alkaa mun mielestä näyttää aika samanlaisilta, eli mä laitoin tälle puolelle kasvoja 3 kerrosta tällä meikkisiveltimellä ja tälle toiselle puolelle 3 kerrosta tällä meikkisienellä, paitsi tähän kohtaan, missä mulla on aika paljon punaisuutta, niin mä laitoin 5 kerrosta ja siltikin mä näen vähän sitä hyperpigmentaatiota. Et voi olla, että tää meikkivoide ei vaan oo semmonen peittävyydeltään, että tää peittäisi kunnolla sitä mun punaista hyperpigmentaatiota, mutta ei niinkään näytä mun mielestä kuitenkaan pahalta, että se punaisuus näkyy molemmilla puolilla, mutta ei kuitenkaan jo mitenkään hirveästi. Ja sitten samalla se on kuitenkin peittänyt kaikki finniarvet aika hyvin. Vieläkin, mikä on mun mielestä on tosi outoa, niin tää puoli, minkä mä laitoin sillä siveltimellä, näyttää mun mielestä kuulaammalta kuin tää puoli, minkä mä laitoin sienellä, mitä ei niinku yleensä koskaan käy minkään meikkivoiteen kanssa. Mutta kuitenkin jos katsoo, niin huomaa, että molemmat puolet kasvoista on aika niinku luonnollisen kuulaan näköisiä. Eli en mä ainakaan niinku sanoisi, että tää meikkivoide antaisi kauhean mattaa lopputulosta. Tai ainakaan niinku supermattaa. Tai ehkä semmonen niinku luonnollinen melkein matta lopputulos. Peittävyys on mun mielestä eka kerros tosi kevyt, mutta sitten kun alkaa laittaa 2. kerroksen, niin keskivahva peittävyys, ja sitten kun laittaa vielä 3. kerroksen, niin aika vahva peittävyys saa. Ja sitten jos se laittaisi enemmänkin, mä veikkaan, että tätä meikkivoidetta voi aika hyvin kerrostaa, koska tää ei näytä yhtään kakkuselta tai klönttiseltä. Eli halutessaan voisi saada varmaan vieläkin paremman peittävyyden, mutta ehkä ei kuitenkaan hyperpigmentaatiota peitä kauhean hyvin. Sitten jos mä katson mun ihoa vähän lähempää, niin mun täytyy sanoa, että mä oon tosi positiivisesti yllättynyt, koska tää ei oo mitenkään tarttunut mun nenän alueen kuiviin kohtiin, tää ei korosta mun isoja ihohuokosia, vaan tää näyttää jotenkin tosi luonnolliselta ja aika nätiltäkin näissä mun ihon ongelma-alueilla. Eli mä oon kyllä aika optimistisen fiiliksin tästä meikkivoiteesta, ainakin tämän ekan käyttökerran jälkeen. Mä käyn nyt tekemään mun meikin loppuun kameran ulkopuolella ja palaan sitten kertoa, että miten kaikki tuotteet levitytään meikkivoiteen päälle. Nyt mun meikki on valmis ja mun on aivan pakko sanoa, että tää on mun paras meikkipäivä pitkään aikaan. Siis mulla on ollut niin paljon ongelmia ihon kanssa niin kesän jälkeen. Mulla on ollut finnejä, näppyjä, allergiaa, punaisuutta, ihottumaa, siis kaikkea ongelmia iholla. Niin mun meikkivoide ei ole levittynyt kauhean hyvin viimeisen kuukauden aikana. Ja tää meikkivoide levitty tosi nätisti. Mun mielestä tää näyttää tosi kivalta, tosi luonnolliselta, aika kuulalta, mutta ei kuitenkaan liian öljyseltä. Ja sitten se meikkivoiteen päälle puuteri, peiteväri, bronseri, kaikki levitty tosi kivasti. Siis
mä oon tosi tyytyväinen siihen, että miltä tää meikki näyttää tällä hetkellä. Aion ehdottomasti jatkaa tän Essence meikkivoiteen käyttöä ja kokeilla eri pohjustustuotteiden kanssa, eri puutereiden kanssa, että miltä se näyttää. Tällä kertaa mä siis puuteroin koko kasvot irtopuuterilla ja mun mielestä se sopii tosi hyvin tämän meikkivoiteen kanssa. Että se vei vähän sitä kuultoa pois, mutta sitten samalla se myös niin teki ihosta vähän matamman, mutta ei kuitenkaan kuivan näköistä, kakkusen näköistä. Jotenkin niin tosi kivasti asetti sen meikkivoiteen kasvoille. Et se näyttää en mä tiedä, se näyttää tosi luonnolliselta mun iholla. Siis mä oon vaan tosi tyytyväinen. Mä ajattelin eka, että mä en laittaisi ollenkaan mitään meikin kiinnityssuihketta sen takia, että mä näkisin kunnolla, että kuinka hyvin tää meikkivoide pysyy koko päivän ajan. Mutta sitten mä ajattelin kanssa, että mä yleensä aina laitan meikin kiinnityssuihkeen, niin se, että mä en laittaisi ollenkaan, niin tuntuisi kans vähän ouvolta. Niin mä ajattelin tehdä kompromissin ja laittaa meikin kiinnityssuihketta. Miksi se on tuplakorkki? Laittaa meikin kiinnityssuihketta vaan toiselle puolelle kasvoja, niin sitten mä näen tavallaan molemmat puolet siitä, että miten se meikkivoide pysyy ja miten se reagoi meikin kiinnityssuihkeen kanssa, joten noin. Mä palaan kertomaan illan lopulla, että miltä tää meikki näyttää. Eli mä yritän pitää tätä ainakin 8 tuntia, niin nähdään illalla. Mä ajattelin nyt tehdä tämän lopputarkastuksen, kun mulla on ollut tää meikkivoide nyt kasvoilla noin 8 tuntia. Ja mä ajattelin, että se on semmoinen hyvä aika testata meikkivoiteen pysyvyyttä ja kestävyyttä. Ja mä oon alkanut huomaamaan jo semmoista pientä muutosta. Jos katsoo tälleen mun koko kasvoja, niin mun mielestä tää näyttää tälleen kaukaa vielä aika hyvältä. Mutta sitten jos katsoo lähempää, varsinkin tosta mun nenän ja leuan alueelta, niin huomaa, että se meikkivoide on vähän kulunut. Siis varsinkin tosta niin nenän pielistä ja nenän alapuolelta, niin siinä näkyy selkeästi, että se meikkivoide on vähän niin irronnut pois. Ja sitten sama on tosta leualta. Et vaikka se ei ole leuassa niin pahan näköinen, niin siitäkin on kuitenkin vähän se meikkivoide silleen pakkautunut ja kulunut kokonaan pois. Ehkä sen huomaa myös tälleen vähän kauempaa, kun katsoo, että se näkyy semmoista pientä punaisuutta, mutta ei se niinku kaukaa näytä niin pahalta. Ja on mulla joskus meikkivoiteet kulunut paljon pahemminkin just tästä alueelta, missä juo ja syö. Et ei tää niinku pahan näköinen ole, mutta on se kuitenkin vähän kulunut. Sitten jos katsoo muutenkin tätä lopputulosta, mitä mulla tällä hetkellä on kasvoilla, niin tää on aika kuulaan näköinen. Ei siis niinku mun mielestä liian kiiltävän näköinen tosiaankaan, mutta niinku selkeästi näkyy, että kiiltää täältä, että vähän niin kuin öljysyyttä on tullut. Ja en vieläkään oo sitä mieltä, että tää olisi matta meikkivoide. Siis ainakaan mulla tällä kertaa, ekalla käyttökerralla, niin ei tää näytä kauhean matalta. Ei tää näyttänyt alussa, ei tää näytä vieläkään, ei tää ole missään vaiheessa näyttänyt, mutta mä en vihaa sitä, mä tosiaan tykkään sitä aika paljon ja oon tosi tyytyväinen siitä, mutta ei oo mun mielestä matta meikkivoide. Sitten jos vertaa näitä mun kasvonpuolia, niin tää puoli, mihin mä laitoin sitä meikin kiinnityssuihketta, niin tää näyttää ehkä vähän paremmalta. Tässä ei ole niin paljon sitä öljysyyttä ja tää on ehkä vähän tasaisemman näköinen. Kun taas tää puoli, mihin mä en laittanut sitä suihketta, niin mun mielestä se meikki on vähän enemmän kulunut tältä puolelta. Mutta ei se ero ei ole kauhean iso, että kyllä se meikkivoide on aika hyvin säilynyt ja pysynyt ilmankin sitä meikin kiinnityssuihketta, eli se on kyllä plussaa. Mä en tosiaan päivän aikana ollenkaan käyttänyt puuteria, kiinnittänyt meikkivoidetta uudelleen tai mitään semmoista. Tää on ollut tämmönen koko tämän 8 tuntia. Sitten tämän meikkivoiteen plussia ja miinuksiin. Eka plussa on ehdottomasti tämän hinta, eli maksaa vaan 5,5 €, mikä on mun mielestä aivan mahtava hinta tämmöiselle markettimeikkivoiteelle. Sen lisäksi tämän sävyvalikoima on mun mielestä aika hyvä, niin ainakin Essencen meikkivoiteella, että 9 eri sävyä Suomessa myynnissä 6, mitä Essencellä yleensä ei ole ollut niin hyvää sävyvalikoimaa, vaikka se kuulostakin vähän surulliselta. Sitten tää on kerrostettavissa, eli saa hyvänkin peittävyyden, jos kerrostaa, eikä tää mene mitenkään kakkusen tai paakkuuntuneen näköiseksi. Tää on myös tosi luonnollinen lopputulokselta ja näyttää mun mielestä kivalta kasvoilla. Sitten niihin miinuksiin, niin tää ei ole matta meikkivoide. Vaikka se ei mua yhtään haittaa, niin jos joku haluaa matan meikkivoiteen, niin ainakaan nämä mun ekat kokemukset, niin tää ei ole mun mielestä ollenkaan matta meikkivoide. Tai ainakin tosi vähän matta meikkivoide. Ja sitten toinen miinus on se, että tää vähän irtoaa kasvoilta. Eli jos tätä ei kiinnitä puuterilla aluksi, niin tää mun mielestä on vähän semmoinen tahmasen oloinen, että jos pyyhkii kasvoja, niin huomaa, että se meikkivoide lähtee. Ja sitten sen jälkeen, kun tän on kiinnittänyt, niin tää on aika hyvä, paitsi nyt kun tää on ollut 8 tuntia, niin huomaa, että tää alkaa vähän irrota. Et siinä mielessä tää ei välttämättä ole semmonen kaikista pysyvin meikkivoide, ainakaan
mun ekojen kokemuksien mukaan. Tässä oli nämä mun ensikokemukset ja arvio tästä uudesta Essencen Insta Perfect meikkivoiteesta. Kiitos kun katsoit tämän videon. Jos et ole vielä tilaaja, niin tilaa mun kanavaa. Ja jos tykkäsit tästä videosta, niin laita ehdottomasti peukku ylöspäin. Aina pystyy myös jättämään kysymyksiä tai kommentteja sinne kommenttikenttään. Onko joku kokeillut tämä meikkivoide tai aikooko kokeilla? Jos on kokeillut, niin kertokaa teidän mielipiteitä, koska mä haluan tietää, että mitä muut on ajatellut tästä meikkivoiteesta. Onko tää ollut jollekin meikkivoide? Please, laittakaa sinne kommentteihin teidän kokemuksia. Ei mulla muuta. Nähdään seuraavalla videolla. Moikka! Joku poraa! Mä en tiedä, toivottavasti ei kuulu tähän kameraan. Eli tuo jo kuuluu.